Yhdysvaltojen presidentti Joe Biden matkii Trumpia ja haluaa rakentaa muurin. Tuleekohan sen nimeksi Trumpin muuri vai Bidenin muuri? Mistä Biden saa rahat muuriin? Viimeksi hänen puolueensa ei halunnut rahoittaa muuria, kun Trump sitä yritti saada rakenteille. Niin se Biden sitten kääntyi Trumpistiksi. Muuri on saatava rajalle. Nyt Bidenin silmät aukesivat ja hän haluaakin Trumpin muurin. Ja pyytääkö Biden anteeksi, kun hän viimeksi haukkui Trumpin muurin rakennuspuheiden takia? Mutta nyt onkin muurin kannalla. Trump oli oikeassa, vaikka koko maailman vihervasemmisto oli häntä vastaan. Suomessa saakka ulvottiin, kuinka paha Trump on, koska haluaa muurin. Muuripuheet oli populismia ja pahuutta. Mutta sitten myös Eurooppa heräsi, ja sitten muureja alkoi nousta tännekin. Ja niin alkoi Eurooppaan nousta muureja vähän joka paikkaan. Mahtaakohan Bidenin päätökselle A-studio, Ylen ja MTVn uutiset itkeä, että kuinka kamala tämä päätös on? Muurihan julistettiin aikoinaan populistiseksi ja julmaksi. Mahtaako Bidenin muuri saada vihervasemmiston taas itkemään ja uutiset nauramaan populistiselle Bidenille muureineen? Vaan koska ihana Biden rakentaa muurin, niin muuri lieneekin ihan ok. Media keskittyy kertomaan Bidenin koirasta, jolla ei hyvin mene. Näin siitä uutisoitiin eilen. Tämä on paljon tärkeämpi uutinen. Koira on vaarallinen ja ehkä joutuu jo jonnekin muurin taakse, jotta ihmiset olisivat turvassa.